Paniikkikohtaus on pelottava kokemus. Se tulee yhtäkkiä kuin tyhjästä, kuin salama kirkkaalta taivaalta. Koska paniikkikohtaus tulee niin yllättävästi, niin siihen liittyy myöskin yllättäviä ja pelottavia oireita, sekä psyykkisiä että fyysisiä. Saattaa olla esimerkiksi kohonnutta pulssia tai takykardiaa, hikoilu on tyypillistä, vapina, monet kokevat hengitysvaikeuksia tai tukehtumisen tunnetta. Saattaa olla puutumisen tunnetta jäsenissä tai rinnassa tai rintakipua tai pahoinvointia, huimausta tai pyörtymisen tunnetta. Ja fyysisten tunteiden lisäksi monenlaisia psyykkisiä tuntemuksia ja ajatuksia. Esimerkiksi saattaa olla pelkoa siitä, että sekoaa tilanteessa tai kuoleman pelkoa siinä tilanteessa. Saattaa olla jollain lailla epänormaali tunne. Moni kuvailee, että on tunne ikään kuin ei itse olisi paikalla ollenkaan. Ja saattaa olla todellakin sekoitus monenlaisista erilaisista pelottavista tunteista. Paniikkikohtaus toimii kehämäisesti. Kun ihminen ensin saa niitä pelottavia oireita, esimerkiksi sydän alkaa hakata rajusti, niin näistä oireista seuraa, kuten sanottu, monenlaisia pelkoja. Ihminen saattaa ajatella esimerkiksi, että jotain on vialla. Ja noista peloista, noista ajatuksista seuraa sitten lisää oireita, koska ihmisen adrenaliinin eritys lisääntyy ja ruumiin ja mielen toiminnot alkavat kiihtyä. Ja noista lisääntyneistä oireista totta kai ymmärrettävästi seuraa sitten lisää pelkoa, kun tuntuu entistä kummallisemmalta. Ihminen saattaa ajatella yhtäkkiä, että sain sydänkohtauksen tässä tilanteessa. Ja näin kun pelkoa on tullut lisää, niin myös oireet alkavat jälleen lisääntyä. Saattaa olla, että alkuperäisen sydämen hakkaamisen lisäksi saattaa tulla hengitysvaikeuksien tunnetta tai pyörtymisen tunnetta, jotakin muuta tällaista, joten alkuperäinen ahdistus on muuttunut paniikiksi ja ihminen on tässä vaiheessa paniikin kehässä, joka vahvistaa itse itseään ja josta tuntuu olevan todella mahdoton päästä eroon. Hoitamattomana paniikkikohtaukset johtavat sitten ikävä kyllä vielä suurempaan ongelmaan, paniikkihäiriöön. Paniikkihäiriöille tyypillistä ovat uusiutuvat paniikkikohtaukset, tai noiden paniikkikohtausten pelko. Ja jos joku on saanut paniikkikohtauksen jossakin tilanteessa tai paikassa, niin on ymmärrettävää, että hän alkaa vältellä siihen paikkaan menemistä tai tilanteeseen menemistä. Ja näin paniikkikohtausten pelko tekee elämästä kaventuneemman kuin mitä se muuten olisi, koska ihminen ei yksinkertaisesti uskalla enää tehdä sellaisia asioita, mitä hän oikeasti haluaisi tehdä. Jopa sellaisetkin yksinkertaiset tai jokapäiväiset asiat kuin kaupassa käyminen saattavat tulla paniikkihäiriöstä kärsivälle täysin mahdottomaksi. Tai jos hän pystyy menemään sinne pelättyyn paikkaan, niin hän kokee kovia ahdistuksen tunteita tai saattaa saada paniikkikohtauksen siellä. Tai hän saattaa jatkuvasti tarvita ystävien ja sukulaisten tukea voidakseen suoriutua tollaisista todellakin jokapäiväisistä tehtävistä. Näin elämä on kaventunutta eikä ollenkaan sellaista, mitä ihminen haluaisi, ja voi tuntua siltä, että siitä tilanteesta ei ole minkäänlaista vapautusta tai minkäänlaista eteenpäin menemisen mahdollisuutta. Mikä sitten auttaa siihen, että paniikkihäiriöstä voisi päästä eroon? Perinteisesti paniikkihäiriöitä on hoidettu sillä tavalla, että on autettu ihmistä edes jollain lailla kontrolloimaan niitä pelottavia paniikkiin liittyviä oireita, kuten sitä kiihtynyttä hengitystä. Ja on kehitetty erilaisia tekniikoita, joiden avulla ihminen tuntee paniikkikohtauksen iskiessä olevansa edes jotenkin tilanteen herrana. Mutta näiden menetelmien ongelma on se, että kun hoidetaan ainoastaan oireita tai kun keskitytään niihin oireisiin, niin ei poisteta sitä paniikin syytä, joka aiheuttaa niitä oireita. Ja näin ollen, kun paniikin syy säilyy, paniikin pelko säilyy, niin myöskin paniikki säilyy yhä sitkeämpänä osana ihmisen elämää. Ja on jopa todettu, että oireiden kontrollointi tällä tavalla itse asiassa jopa lisää mielesi tiedostumattomassa osassa, eli niin sanotussa alitajunnassa, noiden oireiden merkitystä. Ja näin paniikista todella tulee sitkeä ongelma,
josta tuntuu olevan täysin mahdoton päästä eroon, vaikka niitä oireita jollain lailla kontrolloikin. Älä siksi kontrolloi niitä oireita, vaan lopeta se paniikkisi. Tutkimusten mukaan jopa 90% kognitiivista terapiaa saaneista todellakin lopetti paniikkiinsa. He eivät siis oppineet ainoastaan kontrolloimaan niitä oireita, vaan he pääsivät paniikistaan eroon. Paniikista todellakin pääsee eroon. Mikä parasta, paniikista eroon pääsemiseksi ei välttämättä tarvita mitään vuosia jatkuvaa intensiivistä terapiaa, vaan näillä menetelmillä paniikista tyypillisesti pääsee eroon jopa noin 5–8 viikossa. Terapialla tai itsehoidolla. Nyt sinulla on mahdollisuus tutustua ilmaiseksi tähän itsehoitokurssiin, joka perustuu kognitiivisen terapian menetelmiin, eli juuri niihin menetelmiin, joita minä ja muut CBT-terapeutit käytämme auttaessamme potilaitamme pääsemään paniikkihäiriöstään eroon nopeasti. Nämä menetelmät perustuvat myös potilaitteni oikeisiin kokemuksiin sekä omiin kokemuksiini ahdistuksesta ja paniikkihäiriöstä. Kaikki pohjautuu tieteelliseen tutkimukseen ja menetelmät ovat todellakin täsmällisiä, niitä menetelmiä, joita potilaani ovat käyttäneet päästessään paniikkihäiriöstään eroon. Lopeta siis paniikkisi. Älä enää tyydy kontrolloimaan niitä oireita, vaan lopeta paniikin syy. Sinun ei enää todellakaan tarvitse pelätä paniikkia, paniikkikohtauksia tai paniikkihäiriötä tai niitä oireita. Sinä voit ottaa elämäsi takaisin ja tehdä sitä, mitä todellakin haluat tehdä. Tai voit olla se, mikä haluat. Voit tulla siksi, miksi haluat, koska ainakaan paniikki ei enää hallitse sinun elämääsi tai kavenna sinun elämääsi. Hallitse itse omaa elämääsi. Lisää tietoa voit saada web-sivultani www.ahdistus.info.